Varoitus. Video sisältää tekoverta ja pelottavia kohtauksia ja musiikkia, joka saattaa järkyttää joitakin katsojia. En suosittele videon katsomista, mikäli olet herkkä tällaiselle sisällölle. Roosa. No hei vaajemina. Missäköhän Milla on? Sen pitäisi tulla jo. Kai se pian tulee. Ei se ole vasta kuin ehkä 10 sekuntia myöhässä. No joo joo mä tiedän, mutta mä voisin vaan lähteä mahdollisimman pian, ettei tulee pimeätä. Pimeä tulee 6:30 ja kello on vasta 4. Kyllä me ehitään hyvin. Joo joo, mut ihan super siistiä, että me saadaan vuokrata näitä heppoja. No jep, ja me saadaan vielä päättää, mitä me tehdään niillä. Oli kyllä hyvä idea lähteä maastoon retkelle. Mä en ole ikinä ollut niinku semmoisella pitkällä maastolla. Toivottavasti me ehitään olemaan siellä sit kans kauan ennen kuin tulee pimeetä. Niinpä. Missasiks me jotain? Etpä oikeestaan. Okei, hyvä sitten. Mikä on meidän plääni? No jos me mennään vaikka maastoon, niin otetaan riimut ja riimunarut hepoille mukaan. Ja sit me voidaan vaikka mennä sinne nuotiopaikalle. Ja laittaa nuotio pystyyn ja paistaa vaatokarkkeja ja hepat saa syödä samalla. Ah joo, toi kuulostaa hyvältä. Mennäänkö hakee kamoja? Joo, mennään vaan. Mä voisin muuten pistää juniorin tuossa pesupaikalla kuntoon, jos teille käy. Juu, ihan voit pistää siinä, ei mua haittaa. Hitsit, kun tää lännestolla painaa ihan sairaan paljon. Onneksi mulla ei ole sitä ongelmaa. Kai teistä jompikumpi sit tietää sen reitin sinne nuotiopaikalle, koska mä en ainakaan tiedä. Mä osaan sen reitin kuin unissani, joten älä ainakaan siitä murehdi. Okei, no hyvä sitten, että sä osaat sen, koska mä en ainakaan osaa. Onko se Milla pian valmis? Mä sain just harjattua ja mä aloin nyt pistää satulaa. Okei, mekin aletaan pistämään sitten satuloita. Miten me muuten saadaan otettua noin riimut ja riimunarut mukaan? Mä aion ainakin pistää sen riimun varmaan sille niin kuin mun kaulalle, vähän niin kuin semmosen olkalaukun. Oh, joo, nyt mäkin tajusin. No niin, Roosa, koita nyt kavuta sinne Rokin selkään, niin päästään lähtemään. Joo, joo, ihan just. Noni, te olette näköjään just lähössä. Joo, ollaan. Kai teillä on puhelimet mukana. Joo, mulla ainakin on. Noni, hyvä sitten. Ja muistakaa olla varovaisia, älkääkä menkö liian lujaa. Joo, joo, me ollaan tosi varovasti. Hauskaa retkeä ja muistakaa olla varovaisia. Joo joo, moikka! Hei, tässähän on tää nuotio. Niinpä muuten onkin, me voidaan leiriytyä tähän. Kiva, kun mä oon täällä perällä. Ei voi mitään, sä oot niin hidas. En minä vaan junior. Okei, eli nyt vaan pistetään nää riimut tohon suitsien päälle ja sidotaan hevoset tonne puuhun. Mä luulen, että täällä on joku semmonen puomi, mihin saa hevosen kiinni. Niin mäkin luulin.
Siis joo, täällä on ollut, mutta sit yksi kesä se vaan katosi jonnekin ja kukaan ei tiedä minne. Onpa pelottavaa. No juu, todellakin joku kakarat kävi repimässä sen pois. Luultavasti. Eiks meidän kannattaisi ottaa suitse pois näiden riimujen alta, että hepa pystyis syömään? Aivan joo, se olisi ehkä järkevää. Otitko sä millainen vaahtokarkit mukaan? Aivan joo, otin mä. Onks sul Jemina ne tulitikut? Häh, ei oo. Mä luulin, että sä otit ne. Niin mäkin luulin. En mä niitä ottanut. Okei, ei se haittaa, me voidaan silti syödä noita vaahtokarkkeja. Hei, nyt kun tää alkaa vähän pimenemään, niin mä voisin kertoa teille vaikka jonkun kauhutarinan. Joo, kerro vaan, mä rakastan kaikkia kauhutarinoita. No, jos mun nyt on ihan pakko kuunnella, niin ok. Kyllä sä voit tonne mettäänkin piiloon lähteä, jos sä haluut. Ai yksin. Juu, ei kiitos. Eli, olipa kerran nuori tyttö nimeltä, vaikka Amelia. Amelia oli yksin kotona. Yllätys, yllätys. Oon nyt hiljaa, niin mä voin kertoa tämän tarinan loppuun. Joo, sori. Eli Amelia oli siis yksin kotona ja hän oli katsomassa telkkaria. Yhtäkkiä Amelian mieleen tuli, että hän oli unohtanut laittaa oven lukkoon, joten hän päätti mennä laittamaan sen lukkoon. Ja samalla sekunnilla, kun hän on vääntämässä oven lukkoa, niin oven koputetaan. Amelia laittaa nopeasti oven turvalukon paikoilleen ja kurkistaa ovisilmästä. Hän ei näe käytävällä ketään, joten päättää palata takaisin olohuoneeseen. Hetken kuluttua oven koputetaan uudestaan ja Amelia säikähtää, mutta päättää silti mennä katsomaan, ketä siellä olisi. Tällä kertaa, kun Amelia kurkistaa ovisilmästä, hän näkee käytävällä tummin pukeutuneen hahmon kääntyneen selin häneen päin. Henkilöllä on mustat housut ja musta huppari ja henkilöllä on huppu päässä. Amelia yrittää huutaa oven läpi henkilölle, että kuka olet, mutta henkilö ei vastaa mitään. Amelia palaa takaisin olohuoneeseen ja ottaa mukaansa puukon sekä puhelimen, jotta pystyy heti tarpeen tullen soittamaan hätäkeskukseen. Oveen koputetaan kolmannen kerran ja Amelia kävelee jalat täristen ovelle. Amelia näppäilee puhelimeensa valmiiksi hätänumeron, jotta hän pystyy heti soittamaan sinne, jos jotain tapahtuu. Amelia katsoo kolmannen kerran ovireijästä, mutta tällä kertaa ei näe ketään käytävällä. Hän huokaisee syvään ja kääntyy ympäri. Ja samalla hän näkee omassa talossaan, hänen takanaan, sen huppupäisen hahmon kasvot. Henkilöllä on puukko kädessä ja hän on täynnä verta. Joo, ja sitten se Amelia kuolee. Pälä, toi on kuultu jo. Just joo, te ette ole yhtään hyviä kauhutarinan kuuntelijoita. Täällä on ihan tarpeeksi pelottavaa muutenkin. Toi vaan tuo lisää pelottavuutta tähän. Eikö se ole kauhutarinoiden tarkoitus? Kuulitteko noi askeleet? Mä kuulin. Siis, mistä te nyt puhutte? Mä en kuulu yhtään mitään. Hei, jos siellä puskas on joku, niin tuu esiin. Mä en pelkää sua. Rocky, mihin sä oikein meet? Ei hitsi, tää ei oikeesti voi olla todellista. Mä jäädän tänne nyt loukkuun. Okei, mun varmaan kannattaisi soittaa Annille, että hevoset lähti juoksee sinne päin. Toivottavasti ne ei loukkaa, että onneksi tässä lähellä ei ole mitään isoja teitä. Anni täällä, moikka. Moikka Anni, hevoset pääs karkoon ja varmaan juoksemassa takas tallille. Ootko nyt ihan tosissas? Mitä oikein tapahtui? Joo, sori, mut se nyt vaan vähän niinku meni. En mä tiedä, jotain, ne pelästyi jotain ja sitten vaan lähti. No, me ollaan täällä tallilaisten kanssa ottamassa niitä vastaan. Osaatteko tulla sieltä mettästä takas tänne? Joo, kyllä mä uskoisin, me osataan sinne. Täällä on vaan tosi pimeetä. Mut me lähdetään nyt tulemaan. Moikka ja anteeksi. Kai sulla on puhelimessa taskulamppu. Joo, on, mut me ei ole käyttämässä sitä nyt, koska mulla on joku 10% akku ja mä en halua, että se loppuu. Siis, etkö sä osaa ladata sun puhelintas? No, mä latasin sen aamulla. Voi jees, tästä on ihaninkin jostain kauhutarinasta. Okei, oo hiljaa, nyt lähdetään kävelle tallille. Mä en halua jäädä tänne yhtään kauemmaksi aikaa. Mikä toi ääni oli? En tiedä, mut mua kriippaa ihan sairaasti. Hei, onks tuolla puskas joku? Oh my god, se tulee tappamaan meidät! Hei, kuka sä oot? Tyypit, siltä taitaa olla puukko kädessä. Okei, nyt juostaan!
Apua! Miss Milla on? Sitä ei näy missään. Nyt onks sul akku vielä, niin soitetaan johonkin hätänumeroon. Joo, kyllä mun sen verran on akku, että mä pystyn soittamaan. Voi hyvä luoja.